selkeään ilmaisuun tulisi pyrkiä kaikessa viestinnässä. Selkeäkielisyydellä tarkoitetaan selkeästi puhuttua, ymmärrettävää yleiskieltä, joka ei sisällä murre- eikä slangisanoja. Selkeäkielisyys ei ole sama asia kuin selkokieli. Ohjaaja saa puhua omaa kieltään, kieli saa vaihdella paikkakunnittain ja ikäryhmittäin sekä eri ammattien välillä. Selkeäkielinen ohjaus auttaa oppijaa suoriutumaan työtehtävistään ja omaksumaan ammattialansa kieltä työpaikalla. Näin hän ymmärtää ja sisäistää asiat paremmin. Selkeäkielisyys parantaa vuorovaikutusta sekä lisää osallisuutta ja toimijuutta. Näin oppija sitoutuu paremmin työpaikkaan. Selkeäkielinen puhe hyödyttää myös työpaikkaa siten, että se tekee näkyväksi työpaikan käytänteitä ja parantaa viestintää. Sen lisäksi, että selkeäkielinen ohjaus tukee suomen kieltä opettelevia, se tukee myös kaikkia muita erityistä tukea tarvitsevia. Se vahvistaa työyhteisön moninaisuutta. Ohjaus on olennainen osa oppimisprosessia. Ohjausmenetelmien monipuolinen käyttö huomioi oppijan yksilölliset tavat oppia. Käytännössä menetelmiä käytetään päällekkäin ja yhtäaikaisesti. Ohjausmenetelmiä on runsaasti. Nyt tarkastelemme suullisen, kirjallisen ja toiminnallisen menetelmän piirteitä. Näiden 3 menetelmän keskeinen ero on niiden lähestymistavassa. Suullinen ohjaus tukee välitöntä vuorovaikutusta, kirjallinen ohjaus on tiedonlähde ja visuaalinen tuki oppijalle. Toiminnallinen ohjaus keskittyy käytännön tekemiseen ja oppimiseen. Kaikkia näitä menetelmiä voi toteuttaa selkeäkielisesti, mikä entisestään helpottaa oppimista. Suullisilla menetelmillä tarkoitetaan puhetta ja keskustelua ohjauksen vuorovaikutustilanteissa. Näitä ovat esimerkiksi suullinen ohjeistaminen, oppijan ymmärryksen tukeminen ja varmistaminen sekä palautteen antaminen. Vuorovaikutus on ohjauksen tärkein ominaisuus. Se korostaa ohjaajan ja oppijan välistä luottamussuhdetta, joka puolestaan syntyy yksilöllisen ohjauksen aikana. On tärkeää, että ohjaaja on tietoinen oppijan kulttuurisista taustatekijöistä. Vuorovaikutuksessa voi esittää kysymyksiä, varmistaa ymmärretyksi tulemista, oikaista väärinkäsityksiä ja saada tukea. Kielitietoinen ohjaaja pyrkii selkeään kieleen kaikessa suullisessa vuorovaikutuksessa. Selkeäkielisyys toteutuu rauhallisena puhetapana, selkeinä sanavalintoina, yksinkertaisina lauserakenteina sekä toistona, mutta myös kuuntelemisena. Ohjaajan kannattaa käyttää helppoja, lyhyitä, konkreettisia ja arkikielessä usein toistuvia sanoja. Esimerkiksi oleellinen on tärkeä, toimijat on ihmiset. Suorat ohjeet ovat toimivampia kuin vihjailut, kiertelyt ja vitsit. Ammattislangia voi käyttää, mutta täytyy varmistaa, että oppija ymmärtää merkityksen. Selkeäkielinen ohjeistus etenee vaiheittain ja keskittyy vain pääasioihin siitä, mitä oppijan on tarkoitus tehdä. Puhetta on hyvä tukea eleillä, ilmeillä, näyttämällä ja osoittamalla. Oppija voi tarvita aikaa reagoida ja muotoilla sanottavansa. Ohjaaja varmistaa, miten oppija on ymmärtänyt asian ja rohkaisee häntä kertomaan ajatuksensa. Kielitietoinen ohjaaja malttaa kuunnella ja auttaa tarvittaessa oikeiden sanojen löytämisessä sekä osoittaa kuuntelevansa niin, että haluaa ymmärtää oppia. Palautteen annossa ohjaaja sovittaa puhetapansa ja kielensä oppijan näkökulmaan. Kirjallisilla menetelmillä tarkoitetaan kirjallista viestintää, kuvia ja dokumentointia oppimisen ja ohjauksen tukena. Kirjallinen materiaali voi olla virallisia tai epävirallisia tekstejä tai kuvia. Esimerkiksi erilaiset osaamisen näyttösuunnitelmat, mutta myös yksittäisiin tilanteisiin liittyvät kuvalliset ohjeistukset tai oppaat. Kirjallinen materiaali voi olla myös suulliseen tilanteeseen valmentavaa, oppijan muistiinpanoja, kuten sanalistoja, fraaseja, kysymyksiä, keskustelua. Kirjallisen ohjeen havainnolliset kuvat työvälineistä
tai toiminnasta sekä vähäinen ja selkeä teksti edistävät ymmärtämistä. Kielitietoinen ohjaaja kannustaa oppijaa tutustumaan kirjalliseen materiaaliin ennen ohjaustilannetta. Kirjallista materiaalia voidaan myös muokata ohjaustilanteessa ja se voi jäädä oppijalle itselleen ohjaustilanteen jälkeen. Toiminnallisilla menetelmillä tarkoitetaan tekemällä ja toimimalla ohjaamista. Oppijan näkökulmasta kyse on kokeilusta ja tekemisestä itsenäisesti tai yhdessä ohjaajan kanssa. Kehollisesti koettu jää mieleen ja on merkityksellisempää kuin vain yhden aistikanavan varassa tapahtunut oppiminen. Ammatillisessa koulutuksessa tekemällä oppiminen, learning by doing, on keskeinen ohjauksen keino ja keskeinen osa oppimista. Toiminnallisessa menetelmässä tulee huomioida työharjoittelupaikan perehdytyssuunnitelma ja turvallisuus. Tätä tukee nimetty ja ohjauksen perehdytetty työpaikkaohjaaja. Ohjaaja voi esimerkiksi mallintaa tehtävän. Mallintaessaan ohjaaja näyttää, miten tehtävä tai osa siitä tehdään. Samalla ohjaajan on tärkeää sanoittaa omaa tekemistään. Hän voi esimerkiksi nimetä työvälineitä ja työn vaiheita. Tärkeitä sanoja on hyvä toistaa ja niiden ymmärtäminen varmistaa. Esimerkkinsä jälkeen ohjaaja voi pyytää oppijaa toistamaan tai tekemään saman itsenäisesti. Jos oppijan kielessä on sellaista korjattavaa, joka heikentää työn laatua, häntä voi korjata hienovaraisesti esimerkiksi toistamalla saman ilmaisun oikein. Ohjaaja voi valmentaa oppijaa tehtävän suorittamisessa. Tällöin oppija työskentelee ohjaajan seuratessa. Ohjaaja antaa lisäneuvoa, tukea ja palautetta hänen työskentelynsä rinnalla. Tukena voi myös olla erilaisia työvälineitä. Oppijan taitojen kehittyessä tuen määrää vähennetään asteittain. Pohjoista tekoa. Lapin ammattikorkeakoulu